Kuvia ja käännekohtia. Hyvät naiset ja herrat, tänään vieraanani näyttelijä, joka on miehekkäästi kertonut olevansa kolmen naisen kasvatti. Hän on Nikke Lingnell. Niin, hyvät katsojat, Nikke Lingnell on täällä tänään. Sä olet useammassakin yhteydessä sanonut olevasi kolmen tai naisten kasvattama. Mistä se niin kuin tulee tää sanonta? No, mä sanoisin näin, että mä olin niin kuin, mun faija oli, kun mä olin pieni, tosi pieni, niin Ruotsissa duunissa. Ja mä elin hyvin paljon paitsi äitini kanssa, niin myös isoäitini kanssa. Ja mä sanoisin, että hän ensimmäiset 12 vuotta niin oli kyllä se, joka mut kasvatti. Suurella viisaudella ja naisen otteella. Siinä muuten Nikke, två år. Två år, 1968, kyllä. Sulla oli hyvin, olet kuvaillut, että sulla oli ihana hyvä lapsuus, mutta sun isäsuhteessa oli vähän semmoinen kimurantimpi. Isä oli paljon poissa kotoa. Joo, no se oli näitä kriisivuosia, kriisiaikoja. Ja silloin moni lähti Ruotsiin, jottei jäänyt vailla duunia. Mutsi itse asiassa opiskeli itsensä erikoissairaanhoitajaksi sitten siinä aikana myöskin. Sitten alkoi koulu ja isoäitini jäi eläkkeelle just samana vuonna. Niin sitten muutettiin Tammisaareen. Mutta siellä Brumarvissa maaseudulla mä kasvoin tämmönen pyöräilevä, vaarallinen nuori mies, joka tuli tien yli milloin vaan. Ja sen ties kaikki paikkakuntalaiset. Pitää varoa vähän, ettei Nikke tuu pyörällä sieltä pensaiden takaa. Mä hyppään vielä sen verran siihen lapsuuteen ja siihen isäsuhteeseen. Oikeastaan ihan senkin vuoksi, kun sä olet itse viiden lapsen isä. Eli voi sanoa suurperheeksi. Ja sä puhut siitä isyydestä, niin kun mennään sitä kautta sinne sun omaan lapsuuteen, niin sun ilmeisesti se oli jotenkin etäinen se isäsuhde ja faijas pyrki niin kuin osoittamaan tai täyttämään paikkaansa lähelle puurtamalla ja rakentamalla, suorittamalla. Joo, mun isä oli lyhykäisyydessään suurperheestä, hyvin köyhästä sellaisesta, että puhutaan niin kuin kymmenlapsisesta perheestä. Aika jännä muuten, että 9 poikaa ja 1 tyttö, että kyllä mun tätikin oli aika maskuliininen tietyllä tavalla, mutta köyhistä olosuhteista ja ei siellä rakkautta, sellaista rakkautta, millaiseksi me se tänä päivänä niin kuin läheisyyttä ja rakkautta mielletään, niin ei semmoista ollut. Niin mä luulen, että se kyllä leimasi mun fajan niin kuin suhtautumista ja väistämättä hänen luonnettakin aika pitkälle. Se, että hän oli sitten poissa ne alkuvuodet, niin ne on kriittisiä vuosia, jos ei isä ole niin kuin lapsensa elämässä just ne alkuvuodet, niin se on, mitä myöhäisemmäksi menee, niin se on vaikea korjata. Et ei 12-vuotias tule enää syliin istumaan, eikä ole sitä läheisyyttä välttämättä helppo luoda ja kasvattaa. Et kyllä se varmaan, toisaalta kyllähän 60-luvulla, 70-luvulla isän rooli oli aivan erilainen muutenkin, että millaiseksi me se tänä päivänä mielletään. Et moni asia on mennyt niin paljon parempaan suuntaan totta kai, että ei ketään pidä syyttää siitä, että nämä asiat oli silleen siihen aikaan. Mutta siinä oli paljon just sitä etäisyyttä syystä tai toisesta ja mä koen, että mä oon naisten kasvattama poika. Sulla on huikea määrä elokuvarooleja ja TV-rooleja ja olet toki tehnyt teatteriakin ja TV-viihdettä. Mennään niihin vähän myöhemmin, mutta missä vaiheessa sulle alkoi tulla tietoisuuteen, että susta tulee näyttelijä? Mä en itse asiassa ihan tiedä, koska mun perheessä, mun suvussa, mun niin kuin lähipiirissä näihin ei ole kuulunut ketään näyttelijää. Mä olin 12-vuotiaana mukana ja Tammisaaressa oli tällainen teatterikerho, johon tarvittiin tämmöistä nuorta poikaa. Se oli mykkärooli. Mutta mä olin kuitenkin lavalla mukana ja mä en tiennyt
tietenkään yhtään, että mihin mä oon tulossa tai mitä mä oon tekemässä. Että se oli semmoinen haaste, jonka mä otin, mutta en tiedä opinko siitä mitään muuta kuin, että lavalle pitää mennä ja tehdä niin kuin on sovittu. Eihän Tammisaaressa ollut mitään tämmöistä kaupunginteatteria tai sellaista, vaan meidäthän vietiin sitten kouluvuosina Helsinkiin katsomaan Svenska teatteria, niin Lilla teatteria, niin kuin kävin ruotsinkielistä kouluja. Ja sieltä on mun ensimmäiset niin kuin teatterikokemukset yleisönä peräisin, että lukioaikoina sitten draamakerhossa niin alkoi tapahtua tällaista, että kiinnostuttiin niin kuin viihteestä, sketsien teosta ja tehtiin juhlaohjelmia ehkä jouluaikaa. Meidän rehtori lukiossa jäi eläkkeelle, me tehtiin ihan valtava satsaus, tehtiin hänen ympärille show ja tämän tyyppisiä juttuja, jotka sitten niin kuin houkutteli tähän suuntaan ikään kuin. Mutta se, että mä sitten ennen armeijaa päätin, että mä kokeilen, pääsiskö. Ja tehtiin itse asiassa teatterikoulun yksi vierailukin lukioaikoina, jolloin tutustuttiin vähän siihen, että mitä teatterikoulussa tehdään. Ja ajattelin ennen armeijaa, että mä pyrin, en saanut aikaiseksi. Menin armeijaan, olin siellä vielä töissä vuoden, ja sen vuoden aikana mulle tuli joku semmoinen fiilis, että nyt on pakko yrittää. Tämä taitaa olla armeija-aikaisia. No joo, toi on joko niin sanottu varusmieskersantti tai sit se vuosi tosiaan, kun 11 kuukautta olin vielä kesäkessuna, niin kuin sanotaan, eli töissä. Muutin myös pois kotoa silloin, eli pois lapsuuden kodista. Siinä on yksi, tämä lienee samoilta ajoilta tämä valokuva, joka sulla on tässä. Joo, just ennen. Että se on, mä sanoisin, että mä oon ehkä 17, mä sain Lions-stipendin. Mun frendi sai Tenholan stipendin, mä sain Tammisaaren stipendin ja me lennettiin Jenkkeihin ja oltiin 6 viikkoa eri perheissä. Mutta tämmönen stipendi, joka mahdollisti tämmöisen reissun. Mun perheessä ei matkustettu juurikaan. Et me tehtiin ehkä Suomi-matkoja, mutta ei ulkomaanmatkoja. Niin tää oli mun ensimmäinen semmonen kunnon reissu ja yksin. Mutta kun sä pääsit kouluun, niin millä tavalla se maailma muuttui? Se on aika käänteen. Teatterikoulu on ylipäätään hyvin käänteen tekevä vaihe usein millekin näyttelijöille, että sitä aina kuvaillaan sellaiseksi oman identiteetin uudelleen löytämiseksi. Ja identiteettiähän siinä toki ei muuteta, mutta ikään kuin etsitään se syvin identiteetti. Joo, mä sanoisin, että mun hyppy oli aika raju, koska mä ehdin olla tosiaan ensin varusmiehenä vuoden ja sitten vielä töissä vuoden armeijassa, jossa on vähän niin kuin oma logiikkansa ja omat lainalaisuudet. Se, että mä sitten hyppäsin teatterikouluun, missä lähdet niin kuin tietyllä tavalla paljon vapaammin hakemaan jotain, mistä sä et vielä tiedä itsessäsi olevaa ja muualta haettua, ympätään siihen mukaan. Plus, että sä oot suurin piirtein sen ikäinen silloin, että nämä ensimmäiset identiteettikriisit ikään kuin alkaa vähän pomppia sun päässä. Ei siinä kauan mennyt. Ensimmäinen kevät, niin kuin ensimmäinen vuosi oli loppumassa, niin tuli jo ensimmäinen tämmöinen kriisi, että onks tää nyt oikein? Mitä mä oikeasti haen tässä? Et kyllä se väistämättä kuuluu, nämä kriisit kuuluu. Tai sanotaanko, ei ne ole välttämättä vaan kriisejä, ne on niin kuin pohdintoja ja aikoja, jolloin analysoi ja aika kriittisestikin analysoi omia valintoja. Kun sä valmistuit, niin minkälainen se maailma oli siinä vaiheessa? Silloinhan sä kuitenkin olit niin kuin vahvasti näyttelijä. Minkälainen se oli se? Oliko se oikea valinta? Kun valmistuin 91, niin mä olin ollut jo niin kuin viimeiset kouluajat Virus-nimisessä teatterissa tai tämmöinen vapaa ryhmä siihen aikaan. Ei ollut vahvasti instituutio vielä siihen aikaan. Ikään kuin tutustumassa siihen sen kaltaiseen työhön, mitä ne tekee, millä ehdoilla ne tekee. Koska eivät ole instituutio, niin sitä rahaa pitää hakea niin kuin joka kerta erikseen. Ja kaikki työt tehdään itse. Eli helposti tämmöisiä 12-14 tuntisia päiviä. Ja mä olin sitten yksi 3 meidän kurssilta, joita pyydettiin siihen ryhmään mukaan ikään kuin täyspäiväisesti. Ja halusinkin. Me eletään nyt niin kuin 1991 semmoisia aikoja, että instituutioteatterit tavallaan, niitä katsottiin vähän kriittisellä silmällä. Haluttiin muodostaa paljon vapaita ryhmiä, tehdä omilla ehdoilla ja vähän ehkä myös revoltoida niin kuin
miten sanois, peruspilareita teatterimaailmassa vastaan. En mä tiedä, onnistummeko siinä, mutta jokaisenhan pitää tehdä niin kuin katsoo oikeaksi. Mä olin siellä 3 vuotta, jonka jälkeen sinä aikana itse asiassa tapasin tulevan vaimoni ja ymmärsin, että aha, meikäläisestä tulee isä. Sä menit viulistin kanssa naimisiin Raakkelingnelle. Siinä on teidän hääkuvannekin. Se on itse asiassa vuodelta 1995, eli me mentiin vasta myöhemmin. Me tehtiin lapset ensin ja mentiin sitten naimisiin. En tiedä, onko se oikea järjestys, mutta näin se meni. Siinä vaiheessa, kun ensimmäinen yhteinen lapsemme oli tulossa, niin mä ymmärsin, että mä en voi enää olla teatterin ehdoilla. Nyt mun täytyy olla perheen ehdoilla. Siinä on, onko tässä sun ykkösesi? Kyllä, hän on syntynyt 1993. Ja siinä mä oon varmaan ensimmäistä kesää tavallaan perheellisenä viettämässä kesäpaikassa, jossa ollaan oltu nyt perheellisinä 30 vuotta. Voisin kuvitella, että sulla olisi niin kuin vientiä riittänyt näyttelijänä ja työelämässä, niin kuin toki sitten riittikin, mutta kerroppas nyt, puhutaan vähän näyttelijöydestä. Mm-hmm. Minkälainen on sun näyttelijäidentiteetti? Tämä on kysymys, jonka mä oikeastaan käsittelen kaikkien vieraiden kanssa. Tämä on hyvin niin kuin kiinnostavaa katsojille, koska useimmilla on vähän oma tapansa lähestyä roolia. No sä oot toisaalta, sä oot hyvin nuorana tullut isäksi, sä oot ollut aviomies ja tietänyt varmasti perustavasta perhettä lisääkin. Toisaalta sä oot ollut hyvin vakavasti otettava näyttelijä ja halusit pysytelläkin vähän siellä vakavammalla puolella. Niin minkälainen se sun taiteilija ja näyttelijä minäsi on? No mä kuvailisin sillä tavalla, että mitään niinku sellaista supervahvaa ideologiaa tai päämäärää mä en näe niin kuin itsessäni tai itsestäni lähtevänä. Pikemminkin mä oon se näyttelijä, jolle jos tarjoutuu, niin tarjoutuu jotain, johon mä itse sit lähden ihan täysillä. Et mä en ole ehkä se, joka tuo sen tekstin tai sen proggiksen, että nyt ystävät, nyt kaverit tehdään, vaan mä oon se, jolta kysytään, että kiinnostaisiko tämmöinen. Ja sit mä kiinnostun. Miten sä lähdet rakentamaan sitä roolia? No se riippuu kyllä aika pitkälle siitä, että mitä se on. Että onko se teatterissa, paljonko mulla on aikaa siihen, onko se leffa, sarja. Niissä on huomattavasti vähemmän aikaa. Voi olla ehkä tiedossa, mitä on tulossa, mutta se ei ole konkreettista ennen kuin lähdetään tekemään. Ja Suomessa me eletään semmoisilla budjeteilla, että ei siihen varata viikkokausia harjoitusaikaa, vaan kyllä se on omassa pikku päässä vähän niin kuin valmistauduttava. Ja sitten kun tullaan koolle, ehkä jo etukäteen tai viimeistään sitten kun kuvataan ja tehdään, niin se pitää se oma ajatus soveltaa sitten tähän isoon kuvaan. Ja luottaa siihen, että se toimii, koska ei ole hirveästi aikaa eikä rahaa kokeilla ja tehdä uudestaan. Ja nyt mä en puhu siitä, että otetaanko 1 vai 3 ottoa, vaan mä tarkoitan koko lähestymistä. Teatterissa on sitten vähän eri juttu, koska siellä ehtii toistaa harjoituskaudella niin paljon, että sen voi muuttaa vähän niin kuin, voi vähän haaskata aikaa jopa siihen. Mä otan tästä ensimmäisen valokuvan, jota multa löytyy tältä iPadilta. Tää on itse asiassa ensimmäinen kerta, jolloin, vaikka mehän ollaan sitten myöhemmin tässä matkan varrella tehty töitäkin sun kanssa yhdessä ihan pidemmän sorttinen rupeama, niin kuin näyttelijänä kauan sitten sun nimes tuli mulle esille elokuvassa nimeltään Akvaario rakkaus. Mä luulen, että se oikeastaan tuli sitä kautta, että siinä varsinkin tulin huomanneeksi nuoren Tiina Lymin. Ja sitten katsoin, että mikä tämän kaverin nimi on, joka tämän Tiina Lymin kanssa näyttelee, mutta tämä oli sun ihan ensimmäisiä töitä. Kyllä, se oli iso ja jännittävä haaste siihen aikaan. Miten sä tähän rooliin silloin, täällä Klaas Olssonin ohjaustyö ja tämä nyt on kuitenkin rooli, joka vaati heittäytymistä. Oliko se niin kuin, lähditkö sä tekstin kautta vai puhuitko sä ohjaajan kanssa, että minkälainen tämä on tämä hahmo? Siinä on, ei nyt ehkä
No, onhan siinä aika intiimejä kohtauksia kuitenkin. Niin. Kyllä siellä oli ja nyt täytyy muistaa, että se kausi, jota eletään tässä niin kuin 90-luvun alussa, niin Suomessa tehtiin hyvin paljon tummia elokuvia, aika raskaita teemoja ja vähän niin kuin semmoista lamateemaa ja kuoppaa kaivetaan ja siihen vielä hypätään. Klasu halusi yllättäen tehdä tästä elokuvasta värikkään ja avaran, vaikka tarina on tietysti hyvin intiimi ja puhutaan naisen identiteetistä ja sen löytämisestä ja Härkösen tekstihan on aika semmoista suoraa. Hän kirjoittaa erittäin hyvää dialogiakin jo kirjamuodossa, mutta se on tietysti dramatisoitu. Kyllä tässä niin kuin nuori mies ja nainen kohtaa aika intiimisti, joo. Ja puhuttiin ohjaajan kanssa, mutta puhuttiin myös keskenämme. Me usein kokoonnuttiin Tiinan kanssa, jos ei ollut ihan hirveän varhainen aamu. Niin me kokoonnuttiin aamulla, käytiin tekstejä ja ajatuksia ja sitten mentiin kuvauspaikalle. Niin ennen kuvauspäivää. Mutta paljon toki oli sellaista, missä piti se raja vetää. Et paljonko näytetään, mitä suostutaan tekemään. Ja keho on meille kaikille tosi intiimiä, varsinkin tuossa iässä, niin kuka nyt on tyytyväinen itseensä? Tämä ei ollut suinkaan sun ainoa roolis tällaisessa. Sähän tietyllä tavalla olet tuossa. No ei sitä niin kun sisällöllisesti sitä ei ehkä kutsuttaisi hurmuriroodiksi, mutta sitähän se kuitenkin sä siinä elokuvassa edustat. Tuo ei ole ainoa sen tyyppinen rooli. Me käydään tässä välissä nyt pienellä mainoskatkolla ja katsotaan, että mikä elokuva napataan tuolta muistojen valokuvista seuraavaksi. Kuvia ja käännekohtia ja studiossa edelleen tämä kolmen naisen kasvatti Nikke Lingnell. Käytiin tuossa ennen katkoa sun ensimmäistä pitkää elokuvaa läpi, Akvaariorakkaus, jossa näyttelit Tiina Lymin kanssa. Siinä oli elokuva, jossa oli kuitenkin aika rohkeita ja intiimejäkin kohtauksia, Klaus Olssonin elokuva. Ja niin on seuraavankin, jonka otan esille, mutta otetaan tähän väliin pieni luettelo näistä elokuvatöistä. Nikke Lingnellillä on, voi sanoa suomalaisnäyttelijäksi, sulla on leffoja itse asiassa aika paljon mittarissa. Ja ne on tietysti eri kokoisia rooleja, mutta joillakin on yksi, joillakin ei yhtään ja joillakin on sitten enemmän. Sulla voisi sanoa, että sulla on niitä aika monta. Nikke Lingnell on siinä näytellyt elokuvissa Akvaariorakkaus. On 93, Ihanat naiset rannalla, 98, Kuutamolla, 2002, Levottomat 3, kun mikään ei riitä, voi olla vuonna 2004, Onnenvarjot, 2005, Colorado Avenue, 2007, pääosa elokuvassa Taistelu Näsinlinnasta, Rikinkeltainen taivas, ja sä oot sitten vielä erikseen sanonut jossakin näin, että Rikinkeltaisesta taivaasta, että erittäin hauska tehdä pitkästä aikaa elokuvaroolia ja vielä omalla äidinkielelläni eli ruotsiksi, mutta se on niin kuin nykyhetkeä se, mutta hypätään tänne elokuvaan Ihanat naiset rannalla. Sanoit tuossa, että ohjaaja Klaus Olsson, vaikka aihe olisi kipeäkin ja intiimi, niin hän tekee kuitenkin sellaisella valoisalla avaralla otteella, kuten tekeekin. Sitähän se Akvaariorakkauskin oli. Pätee hyvin myös tähän Ihanat naiset rannalla -elokuvaan. No, Klasulla on semmoinen jännä jollain tavalla suhtautuminen tarinoihin, että hän ei halua problematisoida. Eli nostaa kyllä ne ongelmat ikään kuin meille katsottavaksi, kuunneltavaksi, mietittäväksi, mutta hän ei ikään kuin problematisoi valmiiksi. Se jää meille funtsittavaksi. Ja tietysti se aihe tulee joltakin muulta. Et ei, Klasuhan ei ole omia tekstejä ohjannut. Ne on useimmiten romaaneja tai muiden tekstejä. Hänen kanssa olen tehnyt itse asiassa monta eri aikakautta, eli eri ikään kuin epookkeja, joka tuo sitten oman sävähdyksensä siihen, että
Ihanat naiset rannallahan on fantastinen elokuva, jolle piti saada aurinkoisia päiviä. Oliko se niin, että Klasu oli laskenut, että en mä tarvi kuin 28 aurinkoista päivää. Suomen kesässä. Niin, Suomen kesässä. Joo. Ja hän sai ne kaikki. Katsotaan täältä näitä valokuvia. Onnen varjot, Paula ja Jarkko. Joo, 2005 ehkä. Ja me tehtiin paluu Tiinan kanssa. Tämä oli akvaariorakkauden jälkeen sitten. Eli 1993-2005, että siinä oli meidän molempien elämässä tapahtunut asioita. 12 vuotta väliä. Kyllä. Ja se oli aika hauska paluu. Tämä leffa käsittelee lapsettomuutta tai vaikeus saada lapsia. Se oli teema, joka ei tavallaan ollut mun ja Tiinan omissa elämissä ikään kuin se haaste. Meillä oli kummallakin lapsi. Puhutaan nyt siis Tiina Lymistä, joka Joo. oli siinä akvaariorakkauselokuvassakin. Joo. Ja tässäkin sotkeutuu niin kuin kaksi pariskuntaa toisiinsa. Ja tietysti tämä rakkaus, ihastuminen, ne on ne ikuiset tarinat. Mutta sen ympärille kuitenkin se varsinainen liha luitten ympärillä just tämä, että haluaa ihan valtavasti perustaa sen perheen. Haluaa niin paljon, että tavallaan syntyy niin kuin ristiriita jo siitä. Millä keinolla hyvänsä. Nimenomaan. Ja toivo on niin suuri, että ehkä tekee kuperkeikan jossain vaiheessa. Colorado Avenue. Lars Sundin trilogia, kirjatrilogia, josta Claes Olsson päätti tehdä tavallaan Colorado Avenuesta ja Puodin pitäjän poika osa kahdesta, niin kuin, eli kahdesta romaanista elokuvan, josta tuli myös kolmiosainen TV-sarja. Että siinä oli tietysti vähän enemmän tilaa kuvailla elämää Pohjanmaalla 1800-luvun loppupuolelta ihan sinne 30-luvun alkuun. Aivan fantastinen retromiljöö ja aikakausi. Tietysti kallista heti, niin kuin hyvin tiedät ohjaajana, että mennään noin kauas taaksepäin, niin kaikki maksaa. Niin, aina kun lähdetään lavastamaan, ei nykyaikaa, niin oikeastaan riippumatta siitä, että Kyllä. vaikka mentäisiin vain 10 vuotta taaksepäin, niin silloinkin kaikki on jo erilaista. Totta kai, jos mennään 100 vuotta taaksepäin. Niin... Mutta tuossa leffassahan tarjoutuu niinku asioita, joihin ei pääse käsiksi ihan tuosta noin. Eli ajaa autoa, joka on vuodelta 20 suurin, 1920 joku vanha Fordi, missä polkimet on ihan eri järjestyksessä ja kaasu onkin täällä. Ja siis, mä muistan hetken, kun hiekkatietä pitkin piti ajaa ja sitten tavallaan jarruttaa hyvin, hyvin voimakkaasti tiettyyn pisteeseen. Ja se oli nimittäin just ennen kameraa. Niin näytellessä. Niin, se, eli, se, niin, joo, eli kuvauksissa. Kyllä. Ja mä meinasin painaa väärää poljinta, niin mä olisin ajanut sen 1 000 000 kameran päälle, mutta onneksi näin ei käynyt. Eli meinasit painaa kaasua? Meinasin, no ei kaasua, mutta siis siinä oli niin väärin päin ne pedaalit, että sain ratsastaa hevosella ja tehdä kaikkea sitä, mitä 20-luvulla vielä tehtiin käsin. Kaikki oli erilaista. Koko todellisuus. Sen, siihen uppoaminen on aika jännä matka. Niin nyt tällä kaudella, kun meillä on kaikki vieraani ovat näyttelijöitä, niin on aika paljon puhuttu myös sitä näyttelijän työstä, itsestään roolin hakemisesta ja identiteetistä. Mutta tässä tulee nyt esille sellainen asia, niin kuin ihan fyysiset, ei suoranaisesti näyttelijän työhön liittyvät asiat, vaan esimerkiksi ratsastaminen tai vanhalla autolla ajaminen. Te näyttelijäthän joudutte tai pääsette myös näihin tilanteisiin aika ajoin. Osasitko sä ratsastaa entuudestaan? No itse asiassa en. Enkä mä osaa vieläkään. Se oli pakko tehdä aika. Totta kai mä treenasin niin paljon kuin oli aikaa ja mahdollisuutta, mutta fuskaten. Eli kyllä mä yhtä lailla vielä tunnen suurta kunnioitusta hevosta kohtaan. Se on aivan mahtava eläin ja kyllä se elää oman tahdon mukaan. Tämä oli vielä aika iso tämä yksi, jonka selkään mä menin, niin kyllä se vähän haasto. Joka kerta, kun piti tehdä jotain, niin se vähän katsoi mua, meinaatko, tosiaan. Mutta joo, näissä tarinoissa niin voi joutua vaikka mihin.
Vedenalainen hitsaaja olen ollut jossain TV-sarjassa joskus. Oliko sä, eli sä hitsasit veden alla? Joo, mutta siellä oli palokuntalainen, joka hitsasi ihan oikeasti, ja mä olin vaan vieressä ja tuli sitten ylös. Näytti siltä, että mä olisin hitsannut. Olitko sukeltanut entuudestaan? En, mutta niin. Silloin sukelsin, joo. Kyllä. Kuinka syvällä te olitte? Ihan muutama metri. No, mutta se oli kevät ja sä et näe siellä alhaalla mitään. Niin. Sitten on tällainen, napataan tää tässä välissä vielä, Näsinlinna. Joo, se oli jännä tarina valtavan hienosta talosta, joka on keskellä Tampereen, tai hyvin lähellä Tampereen keskustaa. Se on siis tekstiiliteollisuuden omistajan rakentama itselleen tavallaan siis palatsi. Tai se on palatsi, ei tavallaan, vaan on. Jonka punaiset valtasivat sisällissodassa. Ja Mannerheim itse asiassa yritti sen vallata valkoisille. Mutta kävikin niin, että hän epäonnistui, jonka jälkeen saksalainen Eversti, jonka nimeä mä en nyt muista, mutta tuli johtamaan seuraavaa yritystä. Ja sen yhteydessä pieni porukka, pääosin ruotsinkielisiä Pohjanmaalta, sai sen haltuunsa. Ja nämä on ne hetket, kun he etenevät, saavat sen Näsinlinnan palatsin haltuunsa ja sitten joutuvat tavallaan niin kuin eivät pääse pois. Eli on punaisia koko matkan ympärillä ja se on hyvin traaginen tarina. Raaka. Sulla on itselläskin ollut traaginen tarina matkan varrella, tai sanotaan läheltä piti tarina. Se ajoittuu aika lailla noihin aikoihin. Eli sä jouduit auto-onnettomuuteen, olit tulossa omaa isäsi hyvästelemässä kuolinvuoteelta. Kyllä. Ja ajoit äitisin kanssa takaisin kotia kohti. Ja vastaan tuli meidän kummun takaa rattijuoppo ja se oli nokkakolari. Kyllä. Äiti selvisi vähin vammoin, mutta sä joudut teholle. Joo, se pysähtyi ikään kuin kerrasta. Kun kaksi autoa törmää toisiinsa, nokat vastakkain, niin se on aika raju. Ja mulla oli vielä siihen aikaan sellainen auto, että ei ollut ilmatyynyä. Niin vaikka oli turvavyö, niin kyllä se pää osui rattiin. Luultavasti suht pehmeään kohtaan, mutta aika kovaa. Eli syntyi tämmöinen sisäinen verenvuoto, joka aiheutti painetta aivoille. Mä olen jollain tavalla ymmärtänyt, että koska aivot elää siinä nesteessä, niin semmoinen tälli, sen se vielä kestää ehkä kerran, yhden tommosen tällin. Mutta sitten kun se vuoto, niin syntyy se paine, niin se on itse asiassa paljon pahempi. Se pitää saada pois aika äkkiä. Silloin on kiire Töölön sairaalaan. Muistatko sä siitä onnettomuudesta mitään? Periaatteessa en, koska siellä on semmoisia välähdyksiä. Yksi semmoinen voimakas välähdys on se, kun pelti rutistuu. Mä kuulen sen. Mä tiedän, miltä se kuulostaa, kun pelti rutistuu. Mutta sit mä oon tietysti välillä niin vekeä, että en mä ollut läsnä. Mä muistan ambulanssista sen, että mulla oli aivan valtava huono olo. Ja sit ne laittaa sen kaulurin vielä turvaksi, niin ihan kamala olo. Mutta sit menee periaatteessa niin kuin kaksi päivää eteenpäin, että mä herään teholla. Mä otin tämän onnettomuuden esille oikeastaan nyt ihan sen vuoksi, että no epäilemättä tietysti se on niin kuin ollut pysäyttävä hetki sun elämässä, mutta toisaalta kun ajatellaan, että näyttelijähän joutuu tai saa näytellä mitä erilaisimpia ihmiskohtaloja, mitä erilaisimpia tragedioita, kuolemaakin, vammautumista. Oikeastaan ihmiselämän kirjo, varsinkin mitä pidempi näyttelijäura on, ja varsinkin jos on näyttelijä, joka on hyvin työllistetty koko ikänsä, niin siellähän tulee matkan varrella kaikenlaisia tilanteita, jotka on niin kuin leikisti oikeita. Joo. Mutta sitten tuleekin oikeasti oikeeta. Tuliko sulla koskaan mieleen sillä tavalla, että nyt niin kun jouduttiinkin oikeasti kasvotusten asian kanssa, mitä yleensä tapahtuu vain fiktiossa? Joo, no silloin kun se tapahtuu oikeasti, niin se pysäyttää kaikki nämä fiktiiviset. Luonnollisesti.
Ja mä sanoisin, että se kestää yllättävän kauan, että tajuaa pikkuhiljaa enemmän ja enemmän siitä kokonaisuudesta. Et se toipuminen ensin vie oman aikansa ja sitten tulee niin kuin vielä sen aikana tapahtuu tämmöisiä tajuamisia, mutta sitten sen jälkeen, kun palaa normi arkielämään ja työelämään ja jos saa jatkaa vielä niin onnekkaana kuin olin, niin sain jatkaa periaatteessa sitä elämää, mitä elin ennen onnettomuutta. Niin silti se tietynlainen tietoisuus on aina mukana, että on osa kaksi. Tämä on annettu mulle niin kuin uutena mahdollisuutena tai koska mun ei tarvinnut niin kuin luopua mistään. Mä en ole rullatuolissa tai mun ei tarvinnut oppia puhumaan uudestaan tai luopua yhdestä raajasta tai mitä tahansa. Niin mä oon ollut valtavan onnekas ja mä oon siitä aivan pirun kiitollinen. Ja mä veikkaan, että mun ymmärrys sitä asiaa kohtaan, että on hyvä elää tätä päivää. Se on vähän voimakkaampi nyt kuin mitä se olisi ollut ilman tota kolaria. Kiitollisuutta. Voidaan kiitollisuudeksi niin sanoa myöskin. Palaan vielä tuohon tähän tavallaan tämmöiseen fiktiiviseen maailmaan ja fiktiiviseen tragediaan. Niin tämä tuli mun mieleen myös sitä kautta, että aikanaan olin itse ohjaamassa yhtä juttua. Kuvattiin Meilahden sairaalan niin kuin siinä ambulanssilipan alla kohtausta, jossa ambulanssilla tuodaan muutamaa potilasta ja tietysti niin kuin kuvausryhmä tekee, se on hirveän tärkeetä, siinä on kiire ja jämptisti ja vouhotetaan, ei vouhoteta, mutta tehdään niin kuin ammattiduunia, jos on joitakin katsomassa lähistöllä ylimääräisiä, mennään apulaisohjaaja sanoo, että joo hei ylimääräiset pois tästä, niin ohjaajanäyttelijät keskittyy ja siinä me tehdään sitä meidän tärkeää työtä. Sitten siihen viereen tulee ambulanssi ja yllättäen meitä lähdetään hätistelemään pois ja apulaisohjaaja sanoo siinä ensin, että joo ei kun meillä on tässä kohtaus nyt niin kuin tosi pahasti kesken, että meidän pitäisi tämä kuvata loppuun. Joo, mutta sieltä tulee sitten ambulanssi. No me vähän väistettiin ja sieltä tuotiin sitten varmaankin juuri autokolarissa tai jossain ollut oikea potilas. Mm. Muistan vain tämän pysähtyneen hetken siinä kuvaus. Meillä kuvausryhmässä ja näyttelijöiden keskuudessa, kun me leikittiin oikeita. Sitten oikea maailma tuli siihen vierelle. Saatko kiinni, mä tarkoitan? Joo, mä ymmärrän. Ja, joo, kyllä. Teillä meni hetki ennen kuin tajusit, että hetkinen, nyt, niin. Nyt tämä täytyy kääntää oikein päin. Niin. Niin kyllä, nimenomaan. Nyt täytyy vähän ajatella oikeasti, mikä on oikeasti oikeaa ja mikä on tärkeää. Et se fiktiivinen maailmahan aina hetkittäin nappaa sillai sisäänsä ja on olevina. Mutta totta kai, se on siinä hetkessä tärkeää ja siihen keskitytään. Näin me teemme sitä duunia, mitä teemme, että kyllä. Niin tosissamme ollaan, ja hyvä näin. Niin. Mutta kyllä siis totuus tai todellisuus voittaa aina. Totta kai. Vaikka tuntuu, että voi fiktiivisesti tehdä hurjia juttuja, niin silläkin on joku niin kuin uskottavuuden suhteen joku raja, koska todellisuudessa voi tapahtua mitä vaan. Mitä vaan. Mutta fiktiivisessä ei voi oikeastaan, koska me ei siellä kotisohvalla, niin onks tää nyt... Ja tämä on kiehtova juttu. Joo. Tästä on useammankin näyttelijän kanssa keskusteltu samasta asiasta ja mulla on toki juuri niitä samoja omakohtaisia kokemuksia ja ajatuksia, että me tekijät, fiktion tekijät, me kaikki, jotka nyt fiktiota tehdään, me pohditaan hirveästi, että hei nyt tämä menee vähän överiksi, että ei voida tehdä sillä tavalla, että niin kuin sitten kun me tämä kirjoitettaisiin fiktioon, niin mekin oltaisiin me kaksi, että ei Taavi tai ei Nikke, ei me tälleen voida, että nyt menee överiksi. Joko me ei saada sitä tehtyä, tai sitten se ei ole uskottava. Niin, joo. Näin niitä, mitä aina tässä joudutaan pohtimaan. Me käydään nyt tässä pikkusella mainoskatkolla. Nikke Lignellin kanssa on käyty hänen työuraansa tässä läpi. Sivuttiin auto-onnettomuuttakin, johon hän tuossa ihan oikeassa elämässä joutui, mutta toipui siitä sitten loppujen lopuksi ihan täydellisesti. Mutta lähellä piti tilanteen on Nikkekin kokenut oikeasti, eikä vain niin kuin fiktiivisen leikisti oikeasti. Jatketaan näillä sun elokuvatöilläsi. Rikin keltainen taivas, uusin elokuvasi, josta tuossa olikin jo puhetta. Sekin on Claes Olssonin
ohjaus? Se on, jos mä lasken oikein, niin se on 6. elokuva, pitkä elokuva, jossa Klasun kanssa tehdään. Ja tässä voi kyllä todeta nyt ohimennen myös, että me ollaan näiden vuosien varrella ystävystytty ja saatamme viettää aikaa myös niin kuin kuvaustilanteiden ulkopuolella. Tämä tarina, Kjell Westön tarina, se iski tosi kovaa, se romaani. Se tuli 2017 ja Klasu rupesi aika nopeasti puhumaan sen filmatisoinnista, joka oli äärimmäisen hieno juttu. Tämä on mun mielestä yksi parhaimpia Kjell Westön kirjoja. Tässä on, vaikka Kjell harvoin myöntää kirjoittavansa nostalgisia tekstejä, niin tässä on tosi paljon nostalgiaa. Me mennään 40-vuotista ikään kuin taivalta, eli ihminen vanhenee 40 vuotta. Sen takia kukaan ei näyttele yksin yhtäkään roolia, koska sä et voi... Et voi näytellä. Meikäläinen ei voi olla niin kuin 13, 17, 35 ja sitten 52 vielä. Se ei ole mahdollista, joten tässä on niin kuin semmoinen jännittävä momentti, että meidän piti jakaa näitä rooleja. Eli siis nuorempi minä ja vanhempi minä. Tai nuorempi vastanäyttelijä ja vanhempi vastanäyttelijä. Ja miten sitä tehdään? Teatterissa me ollaan tehty sitä iät ajat, koska tietyistä syistä. Olkoon sitten se sopimus yleisön kanssa minkälainen vaan siinä salissa. Mutta leffassa on vähän eri juttu. Ja mehän tiedämme itsekin, kun katsomme jotain sarjaa, että se etenee niin kuin pitkän aikaa, niin aika ärsyttävää, kun ne vaihtaa. Kyllä. Ai pitääkö mun nyt niinku hyväksyä tämän seuraavan Joo. naaman samaksi Joo. henkilöksi? Joo. Niin siinä oli monta semmoista momenttia, mitä me mietittiin, mutta toisaalta ei voi jättää tekemättä vaan pelosta myöskään. Että... Montako, niin kuin, siinä on 4 ikä niin kuin luokkaa, mutta monellako näyttelijällä te teitte? No siis vuosia on enemmänkin, mutta sitten jossain vaiheessa pitää vaan päättää, että tässä se vaihtuu. Ja siinä on itse asiassa varmaan nyt jollakin roolilla jopa 4, mutta ainakin usealla on 3 eri minää. Tai 3 eri näyttelijää yhdellä roolilla, hahmolla. Tai aina tiettyyn pisteeseen asti vanhennetaan Joo, tavallaan matteina. Ja sitten hypätään. Ja sitten vaan hypätään. Joo. Et tärkein on tietysti, että yleisö siinä kohtaa pysyy mukana ja tajuu, että tämä Joo. on muuten sama tyyppi. Kyllä. Se, mihin viittasit tuossa, että teatterissa se on eri juttu, niin sehän menee niin, että teatterissa tavallaan aina on sopimus katsojan kanssa. Eli Peppi Pitkä tossua voi näytellä 30-vuotias näyttelijätär. Elokuvassa Peppi Pitkä tossua oikeastaan ei voi näytellä 30-vuotias näyttelijä. Tai pikkupoikaa. Sanotaan, että 10-vuotiaista poikaa tai tyttöä, niin ei siihen voi laittaa 30-vuotiaista näyttelemään. Voi laittaa, mutta silloin siitä tulee jonkinlainen teatterileikki. Tarkoitan niin kuin elokuvassa. Nimenomaan. Elokuvassa. Joo, sitä just. Niin silloin siitä tulee teatterileikkityyppi, joo. Mutta teatterissa on aina sopimus. Hei, mä olisin nyt niin kuin tässä, koska paikankin sä voit teatterin lavalla päättää. Nyt me ollaan niin kuin tässä puistossa. Sehän riittää, että yleisölle sanotaan, että menimme puistoon. Kyllä. Istahdimme penkille. Se riittää, että siinä on tämmöiset penkit. Siinä Kyllä. ollaan niin kuin mukana. Elokuva on realistisempi. Kyllä se on. Tässä on Helsinki hyvin vahvassa roolissa, niin kuin Kjell Westön monessa kirjassa. Se on hänen kaupunkinsa ja hän kirjoittaa siihen tapahtuvia tarinoita. On kirjoittanut muutakin, mutta kyllä tässä on Helsinki. Luokkayhteiskunta on kiinnostava käsite itsessään myöskin, koska mehän väitämme usein, että meillä ei ole Suomessa luokkayhteiskunta. Onhan meillä jossain muodossa. Kysymys on lähinnä, että miksi me kutsutaan sitä. Niin. Ja haluammeko ikään kuin puhua siitä avoimesti vai puhummeko siitä ikään kuin rivien välissä. Mutta fakta on se, että omaisuus on jaettu eri tavoin eri ihmisille, syystä tai toisesta. Ja sitten kun siihen lykätään rakkaus tai kiinnostus siihen, niin se luo omat haasteensa. Tästä vielä, mulla on muutama kuva täällä mukana, niin tässä mennään nyt, tää on TV-sarjasta. Siellä ollaan itse asiassa leikkaussalissa. Vahvasti. Sykesarjan Jari Alanko. Valkijärvi. Mun pitäisi tää muistaa, kun mä oon itsekin Sykettä ohjannut pitkän vedon, mutta
sukunimi unohtu. Miten näin pitkän TV-sarjan, missä sä tulet tiettyyn rooliin? Tässäkin sarjassa oli ollut jo, niin kun sä hyppäsit mukaan tuotantokaudella 7. Joo. 7, joo. Niin tota, ja siellä on nämä vakiohahmot, niin kuin Ristisen Matti, joka näyttelee yhtä lääkäriä, ja Antti Luusuaniemi, Leena Pöysti, Leena Meriläinen ja niin edelleen. Sitten sä tulet 7. kaudella mukaan. Tavallaan aika spesifiin maailmaan, tämmöiseen fiktiiviseen sairaalamaailmaan, mikä on niin kuin mahdollisimman totta, vaikkei se tietenkään ole totta. Miten tällaiseen rooliin heittäytyminen, miltä se tuntuu? Se on niin hauskaa. Mä niin tykkään tosta, koska se on hyvin konkreettista ja se on monella tavalla haastavaa, koska se kieli, ne repliikit, mitkä meille kirjoitetaan, varsinkin kun mennään niin kuin lääkäritasolle, niin me keskitytään faktoihin. Sen täytyy perustua Kyllä. ikään kuin oikeaan lääketieteeseen. Kyllä. Sitten me voidaan valita, että paljonko otetaan siihen draamaa ja sotkuja mukaan. Mutta meidän on ikään kuin joka kerta tuotava se uskottavuus sen ikään kuin latinankielisen nimikkeen tai tapahtuman tai toimenpiteen kautta tai joku laite tai joku testi tai mikä tahansa. Ja se on ikään kuin se perusta, sen on oltava uskottavaa. Sitten me voidaan sotkuilla, miten halutaan niin kuin nämä draamapuolet, eli kuka ihastuu kehen ja kuka ei siedä toista ja niin poispäin. Niin teidän näyttelijöidenkin pitää pystyä sinne uskottavasti sanomaan, että laitetaan 1,5 mg non-adrenaliinia IV. Joo, juuri näin. Tämä oli ihan sykerepliikki. Juuri näin. Että se tavallaan niin kuin antaa hyvin vankan pohjan. Ja se pitää ottaa haltuun. Ja sen päälle sitten nämä ikään kuin ristiriidat tai draamat niin sanotusti, mitkä on niin kuin tätä sykettä. Tuohan on jälleen konkreettinen, niin kuin puhuttiin näistä, että sä oot ratsastanut ja sukeltanut roolissasi näyttelijöille sykesarjassa, niin kuin meille ohjaajillekin, niin on annettu, ei voi sanoa lääketieteen peruskoulutuksessa. En sanoisi. mutta säkin varmaan kävit tutustumiskäynnillä. Joo, jonkin verran, mutta aika vauhdissa lähdin mukaan. Ja itse asiassa meillä on ollut sitten siellä paikan päällä, jos on luppoaikaa, niin heti silloin alkupuolella niin treenattiin jotain. Että kyllä siinä niin kuin ommeltiin ja miten erinäisiä kokeita tehdään. Ja koitappa sitten saada se näyttämään siltä, että sä oot tehnyt tätä 1000 kertaa aiemminkin. Että ei se nyt, ettei mene niinku 2 minuuttia niinku kengän narun sitomiseen. Et, niin. Et vaan se menee tosta noin. Niin, koitetaan vähän maksaa pois tuolla tavalla. Mutta se on kivaa, se on tosi konkreettista. Ja sitten mulla on joku semmoinen, mua kiehtoo tommonen niinku detali, niinku näplääminen. Näpertäminen, mikä se oikea sana olisi. Kirurgi harrastaa, tai ei harrasta, vaan tekee työkseen asioita, jotka niin kuin on. Siinä voi mennä niin kuin kokonainen päivä johonkin tosi pieneen juttuun. Mutta se on ratkaiseva. Hypätään vähän erilaiseen maailmaan. Joo, just ennen koronaa, niin mä en koronasta aio puhua, mutta just ennen koronaa niin päästiin ensi iltaan Jännefeltin Jonnan kanssa tällaisen Rakkauskirjeet-nimisen tekstin kanssa, joka sai ensi iltansa Broadwaylla jo 80-luvulla. Erittäin paljon näytelty lukudraama, joka on meillä Suomessa ehkä vähän tuntemattomampi ikään kuin teatterin muoto. Eli me rehellisesti emme opettele tekstiä ulkoa, vaan me luetaan kirjeitä toisillemme. Mutta me istutaan 2 tuntia Jonnan kanssa niin, että me ei katsota toisiamme kertaakaan. Me katsotaan yleisöä. Yleisön kautta ikään kuin katson tai puhun sulle. Ja luemme ne tekstit, mitkä on kirjemuodossa. Et äärimmäisen toimiva muoto. Mä luen tuosta vielä sitten ihan suoraan lunttilapusta. Puhuttiin elokuvista aika paljon, sivuttu nyt TV-sarjojakin, mutta näitä TV-sarjoja sulla on itse asiassa taustalla tosi monta. Milkshake, Kotikatu, Tien henget, Ihmeiden tekijät, Parhaat vuodet, Käenpesä, Uutishuone ja äsken mainittu Syke. Sitten sä oot toiminut juontajana Voitto kotiin -visailuohjelmassa. Ja Fiksumpi kuin koululainen -visassa. Muutamalla sanalla voitaisiin vielä jutella aiheesta, jota vähän sivuttiinkin.
puhuttiin niin kuin siitä, että kuinka alkuvaiheessa sullakin oli semmoista, niin kuin, en tiedä onko se idealismia, mutta ennemminkin ehkä valintaa, niin kuin vakavan näyttelemisen suunnan. Sillä on paljon vakavasti otettavia rooleja taustalla. Sitten kuitenkin sä oot tehnyt tosi paljon ikään kuin ihan puhdasta viihdettä. Mm. Ja näiden välille meidän alallamme, varsinkin aikaisemmin, niin rakennettiin aika usein semmoinen kuilu, että on viihteentekijät ja draamatekijät. Mutta esimerkiksi me molemmat ollaan tehty niitä kaikkea siltä välillä. Miten sä koet sen asetelman? No mä sanoisin näin, että kun mä valmistuin silloin 90-luvun alussa, niin suhtauduttiin mainoksiin hyvin negatiivisesti. Jotkut iäkkäämmät, kokeneemmat, niin kun on starbat, niin ne saattoi tehdä kalliilla rahalla. Ja se hyväksyttiin ikään kuin, että toi nyt lypsii ne oikein hyvät rahat, joo, mutta myy toki naamansa siinä samalla. Sitten se vaihe jotenkin alkoi löystymään ja ihmiset rupesivat vähän tekemään mainoksia. Ja kommersialismi ikään kuin hiipi pikkuhiljaa tähän taiteeseen, jokaisen omilla ehdoilla. Se, että missä vaiheessa tai mihin me vedetään se raja sitten taiteen ja viihteen välillä, niin viihde voi parhaassa tapauksessa olla erittäin taiteellista tai taide voi olla hyvinkin viihteellistä. Nämä on ihan väistämättä niin kuin tämmöisiä liukuvia, nämä veteen piirretty raja. Ja todellista ristiriitaahan siinä ei ole. No ei, ja parhaassa tapauksessa löytyy niin kuin useampaa tasoa ikään kuin saman tuotteen tai kokonaisuuden sisällä. Mä en usko, että jos sä sanoit, että mä olin niin kuin vakava näyttelijä, joo, niin mä olin varmaan sillä tavalla, että kyllä en mä niin kuin mihinkään mainokseen olisi mennyt. Sitä mä tarkoitin, niin. Et se silloin alkutaipaleella. Myöhemmin kyllä, ja sen kokee varmaan niin, että mun on pakko saada takataskuun muutama krediitti, kunnon krediitti ensin. Että tää on mun tekemä juttu, mä oon ollut mukana tässä, musta on tämmöiseen. Sitten on varaa ikään kuin vähän nojata taaksepäin ja sanoa, että no joo, mutta voin mä tehdä muutakin. Niin. Että mun kyllä ei tarvitse todistaa. Mutta se on ihan luonteva reaktio mun mielestä, että nuori ihminen merkkaa oman reviirinsä ensin. Ja sitten alkaa laajentaa. Että ei ole heti alusta ihan joka paikan höylä, joka ei ole mistään kotoisin eikä minnekään menossa. Se on ihan luontevaa. Loistavasti. Missä mä asun? Missä mä poikkean? Tavallaan näin. Joo. Ihan loistavasti paketoitun asian. Kerro vielä lopuksi, minkälainen isä on Nicke Lignell? Mun on pakko olla varovainen, koska rakas vaimoni oli kotona 7 vuotta meidän lasten kanssa ja mä olin silloin töissä. Mutta mä aloitin mun niin kun isyyteni tavallaan sillä, että mä olin ensimmäisen yhteisen lapsemme kanssa 1,5 vuotta vanhempainlomalla ja sitten kun kaksoset tuli, niin 8 kuukautta vähän myöhemmin. Eli mä oon 2 kertaa tehnyt sen valinnan, että mä niin kun luovun työstä ja olen kotona. Koska suomalainen systeemi mahdollisti sen, että mä saan suht ok korvausta siitä, että mä vietän tätä vanhempainlomaa kotona. Se olisi tyhmää olla käyttämättä. Mutta haluan olla läsnä oleva ja olen edelleen mielestäni, vaikka ne on nyt maailmalla pois kotoa jo kaikki omissa kodeissaan. Erittäin hyvä kontakti kaikki, mistä mä oon tosi onnellinen. Sulla on 5 lasta ja kaikki on jo muuttanut pois kodista. Ja vaikka sanotaan, että lapset on vain lainassa, niin miltä se tuntuu, kun niiden lapsuus loppuu, mutta meidän vanhemmuus jatkuu. Et se on tavallaan niinku heidän ehdoilla tämä muutos, että ne lähtee ja heidän kuuluukin lähteä. Ainoa lohtu tuossahan on se, että tulee seuraava sukupolvi. Eli nyt on nämä seuraavat lapset mummun ja mufan niin kuin silmän teränä, että siinä on aika luonteva semmoinen jatkumo. Onko sulla jotain suuria haaveita, jotka on jäänyt toteuttamatta? Tämä on jännä kysymys, koska jollain tavalla niin 50-vuotiaana, mä oon nyt 55 ja 50 tienoilla, niin alkaa jonkun sortin tämmöinen, että jos meinaan vielä tehdä jonkun isomman muutoksen, niin nyt olisi pikkuhiljaa aika ruveta päättämään tai tekemään. En mä usko, että mulla on mitään isoa. Mä mietin, että tällä alalla on niin vaikea jotenkin eläköityä.
Mä en tiedä, mikä mun eläkeikä on, tulee olemaan käytännössä. Mä en näe itseäni niin kuin silleen, että tossa vaiheessa mä menen mökille enkä tuu koskaan pois. Mä en tiedä. Jos on töitä, niin varmaan mä teen. Jos ei ole töitä, niin sit se eläkeikä täytyy viettää jollain toisella tavalla. Mutta me ollaan vähän erikoisimme esiintyjät, näyttelijät, muusikotkin. Että se ei ole niin selvä se. Työnantaja sanoi, että kiitos ja morjens. Mä luulen, että mä... Ei mulla ole isoja haaveita. Mutta sähän oot kuitenkin iso ja isä ja isoisä. Niin, se on paljon. Kiitos paljon, Nikke Lindell. Kiitos.